Kontion kahvila, Vähäklöövin talo, vanha Rauma. Millalla ja voilla leivottujen kakkujen maistiaiset alkamassa. Kohta näemme, huomaako kahvilan omistajatar eroa maussa. Saija tytär uskoo, ettei, mutta mitä mieltä on vannoutunut voinkäyttäjä Marja? No Sanny, edes kumma se on leivottu. San sä? No sun nyt täytyis tietää. Minen ny? Ei edes tosi ammattilainen pysty erottamaan millalla ja voilla leivottuja leivonnaisia toisistaan. Maailmat on tosi hyviä. Miltä?